kiskun kyytiin, kuuntele Jaaran tarinaa. Näin kotisohvallesi maailman sä saat. Anna veskun ajaa ja Jaaran opastaa. Nyt mennään kohti maailmaa. Oikein hyvää huhtikuista huomenta ja pääsiäislauantaita eli lankalauantaita. Lähdettiin ihan hyvissä ajoin liikkeelle camping vanha autista, koska sohjosta mä en kerta kaikkiaan tykkää tällä vankkurilla ajaa, niin mieluummin lähtee pakkasen aikaa aamulla liikkeelle. Ja mukavastihan me toi hiekkatien pätkä päästiinkin sitten pois, niin kuin kuvasta näkyy. Vanha autikämpping oli oikein mukava. Emäntä siellä oli enemmän kuin ystävällinen ja viihdyttiin oikein hyvin. Suosittelut sille paikalle. Vanha Autti-kämppingistä on tuonne Auttikönkään putouksille 8,5 kilometriä, mikä on 10 minuuttia ajassa. Ja tässä me sinne suunnataan nyt hurjaa vauhtia. Lähistöllä olisi myös Korouoman vesiputous, mikä pitäisi olla vielä komeampi, mutta se vaatii jonkun verran sitten eräjormailua ja kävelyä. Olikohan sitten jopa jokunen kilometri siitä parkkipaikalta, niin se meitä ei tähän kohtaa huvittanut, mutta Auttikönkään parkkipaikka pitäisi olla ihan vieressä ja sinnehän me nyt hurjasti tässä kohta suunnataan ja käännytään. Auttikönkään putous tässä. Hyvin jäisenä ja polku tänne niin liukas, että mä en lähde tonne ihan alas rämpimään. Vesa ottaa vähän drone-kuvaa, niin näen minäkin sitten videot vähän paremmin. Siis tossa on portaat ja ihan tasainen liukumäki pudotus tonne alas. Ei viitti ottaa riskiä, että sattuisi Juhaa leukaa tässä tapauksessa Jaana. Toi parkkipaikka, mihin jäätiin, niin todettiin, että siinä ei näytä olevan minkäänlaista hyöpymiskieltoa niin sanotusti, että loistava puskaparkki. Siinä on vessat ja roskikset ja laavupaikkaa sun muuta. Ja tää putoshan olisi varmaan kesällä, syksyllä vallan upea. No on tää nätti nyt talvellakin. Mut jäässä. Joo, mä tosiaan tetsasin siihen padon päälle Auttikönkälle ja laitoin dronen ilmaan tähän Auttijoen päälle. Olisi hauska valehdella, että tämä oli ikimuistoinen kokemus, mutta en mä tuosta padon päältä nähnyt, kun paikalla on pysyvää vettä ja jääkannen. Tälle jälkikäteen dronekuvasta minä näen, että olihan tuossa muutama tuommoinen musta aukko tuossa jääkannessa ja muutamasta jopa näkyi sitten virtaavaa vettä, mutta silloin paikan päällä mä en edes kännykästä niitä erityisemmin nähnyt. Siellä minä reppana nyt yritän auringonpaisteessa tihrustaa, että mitäköhän tässä kuvassa mahtaa näkyä. Joo, tämä oli taas vähän tällainen nähtä. Siellä se vesiputous kautta koski ilmasta näkyy, että tuolla jääkannen alla sitä vettä nyt sitten virtaa. Tämäkin on vähän tämmöinen nähtävyys, mitä ei ehkä talvella välttämättä kannata mennä katsomaan. Että sitten kun on jää poissa, niin varmaan vaikuttavampi näkyy. Niin, tässä ollaan Auttikönkään pihassa, minkä Jaane mainitsikin, että tämä parkkipaikka olisi enemmän kuin hyvä puskaparkki tässä.
Mut joo, nyt lähdetään kiipeämään tuota mäkeä takaisin ylös tonne. Ja täytyykin napata tässä vähän vauhtia. Ja sitten toivotaan kädet ristissä, että sieltä ei tule ketään vastaan, koska jos me kitkarenkaan tähän joudutaan pysähtyä, niin tulee pakitusharjoitus. Ei, en päästä liikkeelle enää uudestaan tästä. Täytyy muuten osittain kehuakin Nokia hakkapeliitta kitkoja, että ihan hyvät luotettavat renkaat olla ja yllättävän hyvin näillä liikkeelle aina päässä ja jopa aika hyvin pysähdytty. Se on etä tehnyt tiukkaa kanssa, otta stressasin taas. Ja nyt kun ehkä jos tän vankkurin räminän yli kuuluu, niin eilenhän me pelastettiin ne kaksi tai avustettiin kahta saksalaisnaista, jotka oli jäänyt autollaan mahasta kiinni, kun ne päätti kielakkareitin kohdalla kääntää autonsa ympäri. Ei oikein hoksannut, mitä se tekee, kun autolla ajaa syvempää lumea. 300 metrin jälkeen. Niin meinasin ihan muutaman sanan puhua meidän talvivarusteluista, vaikka tää suurimmalle osalle karavaanareet onkin nyt ihan selkeätä kauraa, mutta niille kenelle ei, niin ennen matkaa lähtöä meillähän oli jo valmiiksi toi viimasuojat tuolla syylärineessä. Auton keulalla viimasuojat 3 kappaletta, että kaikki reijät oli jumissa siellä. Lisäksi Fiat Ducatohan on, tällähän on ilmeisesti vähän sellaista vaivaa, että huohotin putke jäädyttää umpeen ja sitten sylkäsee öljyt pihalle, mikä on erittäin inhottavaa. Meillä on kerran Opelissa tapahtunut silleen, niin Ducatois ei kaikissa ole sellaista muovista pohjapanssaria, mikä estää ton viiman pääsyn alakautta sinne konetilaan. Niin sellaisen se kans vaatii pakkasilla. Sitten lisäksi alle plus 5 asteessa tuossa Thetfordin jääkaapissa ainakin pitää olla pakkassuojat. Ja ne meillä on edelleen kiinni. Ehkä otetaan tänä iltana pois, kun tää keli on koko ajan vaan lämpenemään ja lämpenemään tässä. Ja sitten meillä oli lumilapio tuolla perärontissa. Fiskarsin pien, mitä eilen päästiinkin käyttämään, kun sieltä niiden tyttöjen auton alta lunta kaivettiin. Ja lisäksi meillä on sellaiset irrotusketjut, lumiketjut. Sitten tulee 3 sellaista muovista systeemiä, missä on teräspiikit pystyssä. Vaikea kuvailla, mutta sellaiset meillä on tuolla varmuuden vuoksi tuolla perärontissa. Niillä ei pysty ajamaan niin kuin pitempää matkaa, mutta jos tulee hankala kohta, niin melkoisella varmuudella niillä irti pääsee. Kyllä ne sen verran julman näköiset vehkeet on, että pito löytyy ihan taatusti, kun ne pistää paikalleen. Mut mitä eilen ruvettiin miettimään, kun se tyttöjen autokaan ei oikein sieltä irronnut, vaikka meitä oli 4 ihmistä työntämässä, 3 työnsi ja lunta kaivettiin alla, vaan sitten siihen tuli transporteri volkkari nelivetonen, mikä sitten hinas sen loppujen lopuksi pois, niin kyllä me lisätään tämän auton varusteisiin hinausköysi vielä. Se voisi olla ihan hyvä. Tai sitten jos oikein into riittäisi, niin voisi tehdä niin kuin toveri Jarno ja hommata sähköllä toimivan vinssin. Ei sekään hullumpi idea olisi ollenkaan. Sitten ei tarvitsisi ulkopuolista apua ollenkaan. Mutta ehkä se hinausköysikin olisi tyhjää parempi olla olemassa. Ei paljon vie tilaa eikä paina juuri mitään. Niin, no meidän autossahan sitten täytyy erinäisiä asioita ottaa huomioon. Veikkaan, että tässä niin kuin monessa muussakin toi sähkörappu jäätyy kiinni. Että se ei toimi pakkasella tai tietyissä olosuhteissa, kun se jäätyy. Niin meillä on sellainen metallirappu, mikä voidaan hätätilas laittaa sen tilasta tuohon. Ja sitten yksi ongelma, mikä tässä meidän autossa on, niin toi harmaa veden poistoventtiili jäätyy. Jo pikkupakkasellakin ja se ei ennen plusasteita sitten enää suostu aukenemaan, vaikka olisi kuinka tuo harmaa vesitankin lämmitys päällä, se ei auta pätkääkään.
se venttiili jäätyy joka tapauksessa. Sen takia me ollaan pidetty nyt pakkasöinä toi harmaa vesisäiliön venttiili auki, ja sit siellä on ollut toi sellainen ulkoinen harmaa vesisäiliö siellä auton alla, mihin se on lorotellut harmaat vedet. Mut nyt ollaan taas plussalla päivät, niin se toimii se venttiili auki. Kun liikkeelle lopulta päästiin, niin seuraavat tunnit menivätkin sitten hyvin tylsissä merkeissä. Tällaista viivasuojaa sohjosta tietä jatku. Melkeinpä tuli jo E75 pikkusen jossain kohtaa ikävä. Ainoa riemu oli Ranuan kunta tai kaupunki, mikä alkaa tästä, mutta eipä sekään yhtään tuota äskeistä tietä kummosempaa ollut, ja Ranuan jälkeen tie näytti sitten tältä. Jipi ja jee! Ohoja, mitähän me oltais nyt ajettu sieltä valtavan hienolta vesiputoukselta. Pari tuntia, vähän reilu. Tietä 7-8, turvallista on ollut onneksi, mutta kyllä on ollut tylsää. Ja suuntanahan, kun meillä on nyt etelä ihan selkeästi, kun huomenna pitäisi kotosalla olla, niin ollaan todettu, kun ollaan valtavan pessimistisiä kaikin puolin tässä kotimaan matkailua kohtaan, niin mennään nyt sitten saman tien katsoa Suomen pessimistisin kuntaa Puolankaa. Me ollaan jo silloin tällöin naureskeltu Puolangan pessimistipäivien YouTube-videoille. Ne on kyllä hulvattomia. 800 metrin jälkeen käänny vasemmalle. Haiskahtaa, että kyseessä on koko kunnan matkailukikka, mitä pidän kyllä aika hienona vetäsynä, ja aion sen palkita tänään siten, että tankataan sekä jääkaappi että auto että itsemme Puolangalla, että jätetään sinne rahnaa niin, että tuntuu nyt kiitokseksi, että tästä nyt vaan vinkkinä sitten muillekin kämäsille kunnille, että kääntäkää se kämäsyys voimavaraksi, ei ollenkaan hullumpi idea. No, yöpaikkaa tässä nyt on jo vähän ruvettu mietiskelemaan. Kello on 1. Puolangassa ollaan noin tunnin kuluttua, ja siellä pidetään pakollistoppia, ruokaostokset, ja ehkä otetaan ihan pätkä videotakin siitä. Mut. Katsotaan nyt sit mihin joudutaan. Tosi vähistä täällä on avoinna olevat camping-alueet. Tää on nyt Kattivankkuri Vuokatissa SFC-alue, mutta nettisivulla lukee, että se on täynnä nyt pääsiäisenä. Vähän on konstit vähis, mutta Suomen pessimistisin kunta kuulostaa just sopivalta käyntikohteelta tällä hetkellä. Jäädään sinne torille yöksi. Ranuan ja Puolangan väli jatkoi maisemien ilotulitusta ja viivasuoraa tietä. Ei hetkonen, onko tässä mutka? Se oli ja meni. Ja joo, ei ihme, että puolankalaisista on pikkuhiljaa tullut pikkusen pessimistejä. Mutta onhan täällä ainakin avarat näkymät. Puolangas kämppinkin. Ei Puolanka kämppi. Ja vasemmallakin on karavaana. 850 metrin jälkeen käänny oikealle. No niin, arvoisat matkustajat, saavumme Suomen pessimistisempään kuntaan Puolangalle. Tää sopii meille oikein hyvin matkailukohteeksi. On vesitorni, on peli ja pessari. Täällä on kuulemma kuin 2000 asukasta vähän päällä. Joo, että aika pien kunta, mutta täällähän on vaikka mitä. Kurjaa ja jännää. 100 metrin jälkeen käänny oikealle. Siinä on pessimisti. Pessimismitalo. Joo. Tähän nyt ottaa kuva. Siitä nyt kurvaan. Uskallanko mä mennä tonne? Tuskin ne meitkin hengiltä. En kohdalla. Mä sitä, mutta ettei päästään pois, kun se on ihan sohjassa. Reitin on käännyt seuraavasta oikealle. Nyt mennään ottaa selvä. Täällä on kesäteatterikin, siellä varmaan esitetään jotain pessimistisiä jotskia.
Tuolla oli muuten mainos jostain teatterikappaleesta tuossa pääohjalla. Nähtävyyksien katselun jälkeen oli aika lunastaa lupaukset. Ensin käytiin ostamassa 150 eurolla dieseliä, sen jälkeen 4200 eurolla alkoholia ja lopuksi rusina K-kaupasta. Sitten Puolanka Cityn keskusta. Mä en tosiaankaan huijannut, kun mä sanoin, että ollaan katseltu Puolangan pessimismipäivien YouTube-videoita. Ja nämä maisemat on meille yllättävän tuttuja, koska ollaan seurattu nuoren miehen Piliksen eli pillurallin ajamista tällä samalla tiellä. Ja oli ihan siistiä käydä ajamassa vankkurilla Pilistä täällä legendaarisella keskustalla. Joo, sellainen oli toi Puolanka. Ja Puolangalla ja vähän aikaisemminkin ruvettiin jo katselemaan, että mihinkä me mennään yöksi, koska kello on nyt jo rupeaa olemaan 4. Ja ei ole kyllä liikaa valinnanvaraa tähän aikaan Suomessa camping-alueista. Kyllä se on niinku synkkä totuus. Ja oikeastaan lähin sellainen mukava, missä ollaan haluttu käydä, on monestakin syystä kattivankkuri. Meillä on katit vankkurissa, mikä se on loogisempi paikka kuin kattivankkuri. Ja kerran muistan, joku meidän kanavan tilaajakin sanoi, että tulkaa joskus käymään kattivankkurissa. No kun tässä toihin nyt mennään, niin aikakin on jo näin paljon, niin sinnehän me mennään. 800 metrin jälkeen. Mutta tämän pääsiäisen takia nettisivuilla luki, että se on täynnä. Slut sold. Mutta meinattiin, että ehkä siellä isolla paikalla on kuitenkin jokunen peruutus tullut ja Jaana soitteli sinne joku aika sitten. Ja siellä kuulemma isäntä sanoi, että 3 paikkaa siellä on vielä tyhjillään, niin sinne sitten mahutaan toivottavasti mukaan vartin päästä, kun ollaan perillä, jollei nyt ajeta maailman eteläisimmän poron kanssa porokolaria, kun ollaan tähän asti saatu ne väestettyä. Ei täällä kyllä enää porhoja olla. Karaokea. Vähän on ollut kyllä pihalla. En mä tiedä, että päivästä toiseen ajaminen. Jaanat kysyin äsken, että ollaanko me tänään ajettu Inarista. Kattelin tuossa trippimittaria, kun mä olin Inarissa sen Ekuivalossa nollannut. Joo, ei olla tänään ajettu Inarista tänne. Ehkä jo ihan hyvä aika. Hyvä täytyy huilille! Vaikka 40, toinen tie oikealle. Nämä on avaimet, millä pääsee kulkee. Tämä laitetaan kuvaamaan ikkuna, mutta sehän ei näy. Ja täältä, niin ei eka, vaan toka ja 40. Joo. Tuolla on sauna, sähkösauna, siellä on miesten ja naisten sauna erikseen. Rypäleitä poimimaan, päivin vain lähteä, kuvioita muuttamaan. Hedelmät kypsyivät, aina kesän kuumimpana. Ja mitä me poimittiin, ne kolme lisenäsiin.
videolla ei aina voisi kääntää kameran eteenpäin, että mä joudun leikkaamaan niin paljon. Käänny vasemmalle. Mieluummin mä kuule kattelen sun naamaa, kun nyt tätä maisemaa, mitä mä oon katseltu monta tuntia. Tää niinku summaa paskista. Mä kuolen tylsille. Meillä on koivumettä ja välillä on kuusimettä ja sit on mäntymettä. Sit on pien pelto, missä on kaatumaisilla alueella. Täytyy varmaan ensi viikolla olla sainilla, että mä toivon.